Eli tässä on nyt koko tää hakku aukeaa. Tuossa näkyy pienillä pätkillä keltaista nauhaa se noron kohta. Tuolla näkyy isompi ympäri rajattu alue. Siellä on lähteikkö. Ja tässä kohdassa, missä mä nyt seison ja lähtee tää keltainen nauha, niin tästä tänne oikealle päin oli se alle 300 metriä pihapiiriä. Ja tää on nyt vedetty tähän tää koko keltainen nauha tälle 300 metrin lupa-alueen rajalle, että ei ainakaan vahingossa kukaan ylitä sitä rajaa. Pitää vielä saada jotkut kyltit tähän, jotka kertoo, että mistä tässä on kyse, mutta on kyllä ihan selkeästi nyt maastoon merkitty. Jos tän ylittää, niin on täysin tietoisesti väärällä puolella rajaa. Kyllä tämä niin kuin hämmästyttää, että miksi täällä väkisin yritetään temppuilla tämän lupa-alueen rajan kanssa. Maankäyttötavan muutos on haettu koko tälle alueelle, vaikka siihen ei nyt sinänsä KH:n-päätöksen mukaan ole lupia. Siellä on hakkuuaukeen toinen laita ja 300 metriä pihapiiriin tästä. Eli kaikki tämä. Jep.